Miten te sanotaan modet? Mä en muista. Sinä oot kyllä todella outo mies. No, sitä on sanonut kyllä aika moni. I'm very weird Mikä person. se Omegassa? Täällä ollaan pelleilijät. No mä oon eka kertaa Omeglessa. Te ootte itse asiassa striimissä ja meillä on semmonen... 34 katsoja, mitä paskaa! This is so amazing, you know. Mikä puhelin sulla on? Ai puhelin! No mulla on tämmönen Nokia N7... Ei kun korjaa N8. Osta iPhone 5! Osta iPhone 5! No se on kyllä ihan perseestä se sun N5, tukee vaikka hanuriin se. iPhone 5 on parempi kuin sun isä. No ei oo kyllä, mun isä on semmonen Nokia Lumia. You know? Ei se kyllä niin huono. Oh, my tölkit hajos just kasaan. Edes lattialla. Oh no, fuck here! Kaikki kaatu, voi jumalauta. Why you... Nice dancing, man. Hei, mitä te ootte oikeesti syönyt? Mäkin haluu tommosia... Se on vittu isä, se on vittu äiti, se vittu veljeä, se vittu isä. This is so from man. Kuuntele YouTubesta What the fuck, mate! Mikä? Kuuntele YouTubesta What the fuck, say! On hyvä biisi! What the fuck say? Kuunnelkaa te semmonen ku ketku runkkaa ruskealla hanskalla vaikka. Mitä vittu? Hei, Kukkis, sä saat requestin Timpeltä, että sun pitää linkata tää streamille chattiin. Ai mitä pitää tehdä? Sun pitää linkkaa tää sun Twitchin striimi tonne Omegle chattiin. Omegle Minä olen chatti. 80 vuotta! Joo. Kuinka monivuotias mä oon? Sinä olet 80-vuotias. 80! Kyllä. Ei, miksi täällä on rintsikat naamalla? This is going so fucking weird. User joined your channel. No koska ES. Ei business journalsikka, ei ES. Tää on niin ES, kun join kotona. User joined your ES. channel. Mä en tiedä. Voitteko tästä ripata siinä nytte? Ei Kukkis, ne on varmaan alaikäisiä. Aivan sama, sakkoliha on kiva. Mut hei Kukkis, milloin sä twerkkaat? Ai mitä? Twerkkaat. Mitä se tarkoittaa? Verkko. Googleta. No heilutat persettä. Ai. En mä tiedä, se on ehkä semmonen loppuhuipennus sitten. Sinä olet outo tyyppi. On miten niin outo? Sinä olet läskipaska. Mikä? Läskipaska. Läskipaska! What the fuck? Miksi mä oonkaan Mitä täällä läskipaska? on puhuttu sua? Totta kai! Mä oon kai User left your eläkkeellä. channel. Minä olen eläkemies! Vittu itäs on. No ei oo kyllä iskää. Sinä olet outo mies, minä vihaan sinua. Miksi sinä vihaat minua? Minusta me ollaan hyviä kavereita. Mitä vittua? Onko sinulla siinä joku dildo kädessä? Mitä vittua? Tuolla on tullut perus säädölimailla, että painu vittu sinne hanuriin. Ei Kukkis, näytä tissit. Kukkis näyt tissit. Kylmät suotii. Ei mun paita yllä sinne asti. Eikö sulla vanhaa ruokaa, niin pitää syödä paitaa? Joo, paita on todella hyvää ruokaa. Se tekee hyvää luustolle. Hyvä juttu. Pitää kokeilla. Te tanssitte hyvin outoja Hey, tansseja. wake up. Missä sinä olet töissä?
Ai missä mä oon töissä? No niin. No mä oon tuolla FBI:ssa kömpelöagentti, irtokarkkivarkauksien vastaava agentti. Sä oot runkkuagentti, joka runkkaa kaikkien spermaa, niin voi juoda sitä kaikille köyhille lähetä spermaa. No se on kyllä yksi osa mun työtä. Kyllä vähän arvelinkin. Mistä sä niin tiesit? Mä oon stalkannut sua 2 vuotta. Ahaa! No totta kai. Kyllähän mua voi stalkata. Mähän on melkein internetin tunnetuin mies. Niin joo, sä oot sellainen pornohintti. Hirnopontti! Joo, just noin. Eli a.k.a. pornohintti. Yes. Yeah, that's me! Yes, that's you. And you're motherfucker. I'm not a motherfucker. You are. Your mother is a motherfucker. I don't like fuck my mother. I know you like. Why you don't blow? But hey, I think I'm gonna press next one. How I gonna do it? Hey! Because this is going so bored. You know? Okay. Bye bye. Yeah, bye bye. You shit ass. Yeah, I'm gonna sit my ass. Nuhteessa on kananmunan perseen riikulla homeessa tungetettu terskat sisälle ja nuolet sitä. Vittu isäks runkkarit. Isänen runkkari, kyllä. Mut miten mä saan seuraava? Helpakkaa mua. Häh? Mitä sä tunget kananmunan sun perseen ja alat imeä sitä? En mä yllä mun perseeseen, muuta kyllä voisin imeä kananmunaa mun hanurista. Kuulostaa todella houkuttelevalta. Oikein. Haluatko siinä oikeesti nyt raiskata se sun isä siellä puskas? Se on oottanut sua siellä 6 tuntia. Sä et voi tehdä noin. Se on julmaa. Mut se ei oo Tarja raiskaus. Halonenkin jonottaa sun huonekeskuksessa. No totta kai Tare Halonen odottaa, se on mun tommonen vakio asiakas. Ja se ei oo raiskaus, jos molemmat haluaa sitä. Niin ja ihan samaa se raiskaani kuitenkin. No se on kyllä hyvin mahdollista, joo. Mut miten mä saan tästä Ja seuraavaa? sitten sä näytät ihan 2-vuotiaat pikkumunat. Sä näytät apinalta. Mä Ei näytän- kukkis! No, Nyt Kukkis! chatin vieressä sellainen Pitää nappa. Eikö se Sä näytät mun iskän paskalta, joka Ja sit meni sä se menet siihen niin hauskaa. Omegle etusivulle. Ja sit sä menet sieltä sinne 18 plus, missä ei oo niinku... Voit sä näyttää vähän jotain sun patteit siellä. Menet sinne nyt. Siitä saa Tanssi meille! Tuo ei oo reiluu. siis mikä ei reilu? Se. Sä et oo tanssinut meille, nyt sun vuoro tanssi meille. Me Omegle etusivulle. Haluatko tehdä mun pyytää tanssivaa? täällä chatissa. Joo, Omegle sä saat etusivu. tanssia. Joo, ja sit sieltä meet sinne Ei, 18 oikeesti- plus alueelle.